Nyt pelataan Fall Guys! Toivotaan, että tää saa enemmän kuin 5 näyttökertaa. Jos video saa 10 tykkäystä, niin mä kuvaan videon, missä mä teen itsestäni femboin. Hei, Janne Emil, mitä kaikkia kirosanoja tiedät? Mä en tiedä, mut... Mä tiedän ainakin vittu ja paska. Ja pippeli ja mälli. Hei, hei, jätkät hei nyt vittu. Missä sä meet? Täällä on joku vitun turri. Mä luulen, että sä oot sää. Äijä tippuu ihan just. En tipu. En oo ikinä tehnyt noin. Ei kannata hyppiä. Kyllä mä pystyn tähän, Janne Emil. Mä oon nimittäin... Äijän gameri. Bro. Miks nää vitu vammaset? Joo. Ja sit vaan eskiä ja liimit. Ei. Meillä kyst lu... Ei! Hei! Siis tää on legit niinku nois Tokmannissa, kun siellä on ilmaisia ämpäreitä. Siis oikeestaan on niinku silloin, kun mä ostin niitä vitun Lidl-kenkiä. Ihan niinku epäironisesti samalta. Näyttää täsmälleen samalta, kuin silloin, kun mä ostin Lidl-kenkiä. Mitä muita meemejä on, millä suomalaiset nauraa? Jotain, mikä on tosi relatable. Kun kello on 8.50 ja kaikki kiirehtii kaupan kassalle ostaan kaljaa. Onks toi hauska? Pupullava. Ahaa. Ei! Mä katon kielasin, että mun pitää tippua tänne alas, niin mä tein silleen. Siis nää on nää vitun Ikean liukuovet, ne menee aina väärään suuntaan. Ikean liukuovet vittuille, me... Hei, mä oon eka maalis, mä oon legit eka maalis. En oo! Oota. Ei, tässä ei voi hyppiä nämä. Mä ku vittu en päässy messies, lol. No niin, tää on kyllä eniten perseestä. Mut sä oot turri, niin sulla on kokemus tässä. Boot plug, jne. No mut hei, kyllä mä ja Alisakin leikittiin kissahännällä ja kissan korvilla, mut tästä tarinasta en kerro sit sen enempää. Linnut nyt vähän rauhallisemmin oikeesti siellä taustalla. Vihut koodaa. K-City Marketin mammuttimarkkina, kun ESA on euro 99. Ikea, kun lautaset on 50 senttiä kappale. Siis legit jäbä, mä katoin tänään paljon lautaset maksaa. Ikeasta saa 50 sentin lautaset. Ite voitan tän ihan justiinsa. Mä tipuin. En tippunutkaan! Tokmanni hullut päivät! Onks Tokmannille ees hullui päivi? Ei! Nyt vittu jätkä, nouse ylös! sieltä tuli tommonen niinku epäironinen raivo. Sä kuulit mun äänestä, kuinka vitun tosissani mä olin. Moro pulu. Tuu vähän griaffaa jäbää. Mitä kuuluu? Mistä vittu homo? Miten taas gräbätää? Jos sä viet mun maalipo... EI ÄLÄ VETTU! Jos oltais jääty leikkiä sen vähän pidemmäksi aikaa taas kuoltu, koska muutin vikat, jotka sinne meni. Siinä oli niinku legit joku 2 jäljellä. Mut jos me saatais vaan kasa paskoa yhteen loppuun, niin ehkä meillä olisi chanssi voittaakin. Hyvä vitsi. Siis mulla näkyy äijä lentämässä. Mitä vittua? Ei! Okei, toi speedrun taktiikka. En tiedä, mut mä saan turpaan täällä. Mäkin... Ei, mit mua vittu myllytetään ihan kunnolla, mitä vittua. EI! Ai sitä vittuu! Yhteistyössä Helsingin hautausta. EI! Oletko sinä halunnut kuolla? No nyt on hyvä aika. Helsingissä saa puoleen hintaa hautapaikka. Ei, mä pääsen maaliin. Pääset sä maaliin? En mä vittu tiedä! Mä kyllä qualifyin ja äijä kuoli. Paista vittu! Jos me hävitään tää, me tehdään toinen video Europei Safeguard, kiva vee. Vittu, mä oon broke tän videon jälkeen. Kaikki Kelan tuet menee vittu Pay Safeguard, kiva vee. Tehdään silleen, että joka kerta kun häviät Fall Guysis pelin, niin 5 € Pay Safeguard, kiva vee. Meillä ei hirveen hyvin mene, kun me... Tai no mun pitää tähän mennessä vai tehdä 2 Pay Safeguard, kiva vee. Mut jos me vaan poistetaan ne siitä videosta, niin kukaan ei saa tietää, että ne on olemassa. Mä en oo ainakaan poistamassa niitä tästä videosta. Haista vittu. No niin. Expose video huomenna. Jos ei oo Pay Safeguard giveaway tulilla. Mä en oo vielä jäänyt yhteenkään seinään jumiin. Mitä mieltä oot siitä? Turka. Ei, älkää nyt oikeesti hei! Älkää viittikö! Tää seinä ei vaan laske, tää on pukannu. Mitä helvettiä? No nyt se sit laskee. Ei! Mitä vittua tästä tapahtuu? Mulla saattaa käydä tässä oikeesti tosi huonosti. Ei ku ei, eipä käykään. Ei! Sä ei huoli! Ootko sä toi vitun pulo tässä? Joo. Hei! Just sä ja mä siinä. Tilaa mun kanava. Niin, 17 kun tippuu, niin sit tää minipeli on ohi.
mäkin tipuin. Se oli tarkoituksella, että sä pääset pelaamaan mun kaa taas. Sä menet siellä, sä saat pallosta kohta. Mut siis pillu saa pallosta. Ai saatan. Meitsi on siis ihan absoluuttisen gamer tässä pelissä. Kyllä sä tiedät tämän, mikä tää homman nimi on. 40 jää. Ei mitä he. 40 jää. Ei mitä helvettiä, joo. Älä viitsi. Pitäskö sun kysyä sun tyttöystävältä ennen kuin sä vaan annat noit vitun paysafeja menee? Ei. Sä saatat olla pulassa sit, kun tää video tulee no, ulos. Kelaat, kun se käy kommentoimaan, se voittaa. Mä vähän kyllä veikkaan, että se ei kato edes sun videoit. Mutta toi ois kyllä niinku big oof. Edes se eikä ottaa mun rahoja itsellään. Kato, me sit keskeltä se. Älä helvetti viitti. Älä viitti, mä jään taas näihin seiniin jumiin. Ihan oma syy! Me pelataan kunnes me voitetaan, eli koko yö. Mä luulen, että mun kovalevilt loppuu tila ennen kuin me voitetaan yksi peli. Paljon sun tilaa kovalevilt? En minä tiedä. Ainakin 10 000 tiraa. Terkkuja Vekelle! Kuka on Veke? Vauhtiveke. Ai ja mä tuun räpiä sun. Tää seinä aukee. Mä tellaan bro, mä tellaan. Mä oon legit eka. Mä oon legit eka, mitä helvettiä! Ei, en oo kyllä kauaa. Siis mä en kyllä millään tuu pääseen mua. Mä näen sut! Ne tönyjä blokkaa mua vielä enemmän! Menkää nyt vittuun, noniin GG. Mä oon legit viimene. En pääse maaliin! Mä oon epäironisesti viimene. Jos mun pitää joka tiimiminin pelin jälkeen antaa 5 euroa, kun me hävitään, niin... Sulta loppuu myös rahat. Aika paljon ennen kuin voitetaan. Mä taas vaan kaadun täällä. Ei lapset, ei. Mä oon taas viimeinen ja taas ei enää nousta. Kun mä pääsen tosta seinästä läpi, niin kaikki juoksee mun yli. Ja mä jään, mitä? Siis joo. Jos tässä minipelissä jää taakse, niin siitä on niinku mahdotonta nousta enää. Koska ei tässä voi tippua tai kuolla tai mitään. Pääsäks mä edes maaliin? Ei mä päästä. En varmana pääse. Mä pääsen. Mä en päässy, se oli niinku legit yks. Mun eellä, joka vittu voitti. Tuuks sä striimaan tänään joskus illalla? Pitää kahtoo pois. Vai käskeekö tyttis tehdä tiskit? Ei, mä pistän sen takia tiskit. Toi on oikea asenne, toi on oikea asenne. Fuck tiskit. Jos ei oo munasarjaa, ei voi tiskaa. Me tarvitaan paita, missä lukee fuck tiskit, jos ei oo munasarjaa. Fuck tiskit, jos ei oo munasarjaa. Uutta mertsi juttu, fuck tiskit, jos se on munasarja. Mikä kimppu. Joo, sit mä tipuin. Kyllä mä pääsen ainakin. En päässy kyllä vittu millään. Katsotaanko tuleeko Victory Royale vai oliko se siinä? Vai tuleeko 5 euron paysafe kartkin vai? Joo, itse asiassa se oli sittenkin siinä joo tota. Ei, se tiputtaa mut! Ei! Mitä?